Tervehdys arvoisat katsojat. Viikonloppu on käytetty junien kuvaamiseen ja kuntosalin juoksemiseen. Lisäksi toki nauttien tästä uskomattoman lämpimästä kelistä. Tänään on vaan tullut kaalipataa syöty aamulla. Pieni kipollinen, nyt täytyy ottaa pitkästä aikaa proteiinijuoma. Hienoa, että kesä vielä jatkoi. Nämä on mun meikäläiselle unelmakelejä. Ja toivotaan, että tekin nautitte tästä kesästä. Kyllä sitä jäätä, pimeitä ja pakkasta vielä riittää. Mutta joo, tässä kuntosali, paras reeni tehty, eli tehty reeni on takanapäin taas tälle päivälle. Nyt sitten takaisin luontoon. Junat tuli jo kuvattua. Mukavaa viikonloppua sunnuntaita kaikille.